tänään vien sinut ulos rentoutumaan. Täällä se käy, Haminanlahden puutarhassa. Kesäpäivä on kauneimmillaan ja oleilustaan puutarhassa nauttii taulunmaalanneen Ferdinandin sisarpoikiensa kanssa. Tällaisessa maisemassa aurinkokatoksen varjossa vapaa päivää kelpaakin viettää. Ensimmäinen tehtäväsi on laskea, kuinka monta lintua näet kuvassa. Aika alkaa nyt. Aika loppui. Lintuja on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oikein laskeneille täydet pisteet. Nyt saat toisen tehtävän. Etsi kuvasta seuraavat yksityiskohdat. Yksi. Kaksi. Ja kolme. Valmiina. Aika alkaa nyt. Aika loppui. Yksityiskohdat ovat tämä lintu, pieni rakennus ja kirja naisen kädessä. Hyvin löydetty. Mitä hän kirjaa poikien äiti lueskelee? Jotakin hauskaa. Tai ehkä nuotti vihkoa. Ulkona lueskelu ei varmaan ole hassumpaa kuin vieressä tuoksuvat ruusut. Pojat lekottelevat nurmikolla. Ennen vanhaan ei ollut erikseen lasten vaatteita, vaan lapset puettiin samanlaisiin vaatteisiin kuin aikuisetkin, pienempiin vai. Nyt tehtäväsi on miettiä, kumpaa seuraavista asioista pojat voisivat kuvassa tehdä. Voisivatko he kerätä kukkia? Entä voisivatko he kiipeillä äitinsä takana näkyvän talon katolle? Kukkien kerääminen onnistuisi. Mutta katolle kiipeily ei, sillä talostahan puuttuu katto. Talo on taulumaalainen Ferdinandin oma ja tässä vastarakenteella siksi siinä ei ole kattoa. Viimeiseksi saat äänitehtävän. Kuuntele, mikä näistä äänistä ei kuvaan oikein sovi. No joko valitsit? Luulenpa, että väärä ääni oli tämä. Vihainen koira olisi varmasti säikäyttänyt linnut lentoon tai ainakin hereille. Hus koira pois! Hyvin ratkaistu! Nyt on aika jättää hyvästi ja palata kotitauluun ennen kuin Eelin huolestuu. Hei hei kaikille! Hei hei! Hei hei sinullekin! Nähdään taas ensi kerralla! Nyt oikein hyvää yötä!